Moikka! Testissä olisi tänään HK-burgeria. Tää on hyvän näköinen, kyllä tosi nälkäinen. Tässä olisi niinku tarjolla niinku suolakurkkua. Toi on varmaan sipuli. Mikä toi on? Toi on varmaan ei kun se on salaattia ja tuolla näkyy tommonen tomaatti. Joo ja tää on HK. Naista. Perkele. Nyt kun mä saan auki. Voi vitun vittu. Säätänä. Häisee aika kova. Mitäs vittua? Ei oo salaattia. Mitä? Mä maksan tässä ihan niinku ylihin. Mitä vittua? Kattokaa. Tää on niinku leipää ja sit semmonen 2 € semmonen vammainen fucking pihvi. No? Maistetaan. Tosi kuiva tällaiseksi mehukkaaksi. Eikö siis äitiksi kun... Ja hyvä tällaiseksi kuivaksi. Leiväksi. Mut mun mielestä tuo pihvi on aika mehukasta. Otetaan tämmönen toinen tämmönen pihven piitti. Mun mielestä on aika hyvää. Tää on musta aika terveellistäkin. Mitä se oli? Siinä on sitä majoneesia, niin... Sittenhän se on aika epäterveellistä. Mutta maukasta ja ravitsevaa. Ja märkää. Ei kuivaa. 5/5.